Katsotaan muutamia Select-lauseen tekemiseen liittyviä piirteitä näiden esimerkkitehtävien kautta. Nämä tehtävät liittyy tähän meidän koriskantaan, missä on siis neljä taulua, pelaaja ja pelaajan pelipaikka. Eli pelaajatiedot löytyy pelataulusta, pelipaikkatiedot pelipaikkataulusta, sponsoreita ja sitten pelaaja-sponsoritaulu linkkaa, että liittää pelaaja ja sponsorit keskenään ja se kertoo, että kuinka suurella summalla kukin sponsori on sponssannut tiettyä pelaajaa. Ja nyt niin lähdetään ensimmäisen tehtävän kautta katsomaan ihan peruskyselyä, eli näytä etu- ja sukunimi sekä pelipaikan nimi pelaajasta, jotka pelaavat pelipaikalla center tai shoot guard, ja jotka ovat syntyneet 70-luvulla tai myöhemmin. Ja kyselythän lähtee liikenteeseen siitä, että meidän pitää aluksi miettiä, että mistä taulusta nämä tiedot tulee. Ja nythän me varmaan arvataan, että kyllähän ne pelaajatiedot pelaajataulusta löytyy, mutta tutkitaan vähän sitä taulua, niin nähdään, että minkälaista tietoa siellä on. Eli siellä on pelaajan tiedot todellakin ja syntymäaika löytyy omana sarakkeenaan. Ja pelipaikasta sen verran, että täällä löytyy tämmöinen numero pelipaikkasarakkeesta, joka varmaan viittaa siihen, että se varsinainen pelipaikan nimi löytyy sitten pelipaikkataulusta. Mutta palataan siihen tuossa seuraavassa kerrassa, eli seuraavassa videossa, mutta aluksi tehdään tämä 70-luvulla tai myöhemmin syntyneiden tyyppien etsintä. Eli lähdetään kirjoittamaan Select-lausetta. Ja yleensä kannattaa aina aloittaa mun mielestä ainakin tuosta tähdestä, eli select tähti from jotain. Vaikka meillä täällä pyydetään etunimeä ja sukunimeä ja pelipaikan nimeä, niin hyvä tässä alkuvaiheessa käyttää tähteä ja sitten vasta ihan loppuvaiheessa vaihtaa tähden tilalle ne sarakkeet, mitä halutaan. Eli select tähti from pelaaja ja suoritetaan kysely, niin huomataan, että nyt pukkas virheilmoitusta, no database selected. Aha, okei. Valitaan tietokanta nytten. Sitten tulee näköjään toinen virheilmoitus. Table koris.pelaaja doesn't exist. Ja nyt syy on siinä, että meillä on täällä pikkuinen P tässä pelaajan nimessä ja taulussa oikeasti on iso P. Eli se pelaajataulu alkaa isolla P-kirjaimella. Korjataan toi ja katsotaan sitten, niin nyt meille tulee 7 riviä sieltä. Eli tuo ihan äsken, mikä me katsottiin tuosta pelaajataulun sisällöstä. Joo, eli nyt meidän tehtävä siis olisi tutkia, että 70-luvulla ja myöhemmin syntyneet pitäisi näyttää, ei muita. Ja sehän yksinkertaisesti onnistuu sille, että filtteroidaan meidän hakua, eli annetaan sinne where-osa, joka sitten, jonka ehtojen perusteella vain tietyt rivit valitaan. Ja nythän meillä on tuo syntymäaikakenttä, mistä me ollaan kiinnostuttu. Ja syntymäaika, niin kuin näette, niin on tämmöisessä MySQL omassa formaatissa, eli natiiviformaatissa, missä on vuosi-kuukausi-päivä. Ja vaikka toinen tyyppi ja deitti, niin silti meidän täytyy laittaa hipsut ympärille, koska se on siis niin kuin merkkijono. MySQLissähän käytetään merkkijonojen ympärillä hipsuja. Ja sitten jos kyseessä intti tai numerinen arvo, niin sitten hipsuja ei tulisi. Esimerkiksi jos me painoa tutkittaisiin, niin silloin ei hipsuihin laittaisi vaikkapa, jos haluttaisiin yli 100-kiloiset pelaajat, niin ei laittaisi. Paino on suurempi kuin hipsuissa 100 kiloa, vaan silloin käytetään silloin hipsuja. Mutta tässä mennään nyt hipsuissa, koska tämä on merkkijono, vaikka se on deitti. Tämä kyselyhän nyt palauttaa sellaiset pelaajat, jotka on syntyneet 70 vuonna ensimmäistä jälkeen. Ja kyselyhän toimii muuten oikein, mutta potentiaalinen virhetilanne on tietysti se, että joku tyyppi, joka on syntynyt ensimmäinen päivä ensimmäistä 70, jäisi kokonaan pois. Jolloin vaihtoehto on joko laittaa suurempi tai yhtä suuri kuin, joka tarkoittaa, että nyt se otetaan mukaan se ensimmäinen tammikuuta syntynyt. Toinen vaihtoehto olisi laittaa 1969-12-31, eli syntynyt myöhemmin kuin viimeinen päivä joulukuuta vuonna 69. No, tämä toimisi ihan jees. Nyt katsotaan, että meillä on täällä 60-luvulla syntynyt pelaaja Iiro Itäluoma, ja jos me ajetaan tämä kysely, niin hänen pitäisi pudota pois, ja niin kävikin. Hyvä, eli homma toimii. Toinen vaihtoehto olisi käyttää sitä funktiota, year-funktiota, mikä meillä siellä materiaalissakin oli, eli year. Syntymäaika tähän kertoo sen, että syntymäaikasarakkeen arvo viedään year-funktion käsittelyyn, joka palauttaa tästä syntymäajasta nyt kokonaislukuna vuoden.
Eli käytännössä silloin me ei käyttäkään enää hipsuja, vaan me sanotaan, että se vuosi on 70 tai sen jälkeen. Ja nythän tämä homma palauttaa ihan täsmälleen samaan jutun. Jatketaan seuraavassa pelipaikan selvittämistä.